kiinnostaa SM-taso, mikä taso mua ei kiinnostaa. Sun pitää olla Khan-taso. Entinen SM-tason painija. Joo. Joo, Ali, kuuntele. Sä oot niin onnekas, että me ei oteta tainylkelymattiin. Kaula on kiinni ja nukutetaan poikki. Tervetuloa, te katsotte tänään KFC, Kontula Fighting Club. Tän matsin on sponsoroinut Khan Vision. Kattokaa, unohtakaa television. Breaking news. Ootteks kuullut mitä aikoo tapahtuu? No mä kerron teille mitä aikoo tapahtuu. Mun serkku, Niloy Khan. Aiko otella mun hyvää ystävää Hundera Asefaa. Meillä on päivä aikaa valmistautua tätä ottelua varten. Ja me kelattiin tänään mennä treenaa, jotta Hundelle ei olisi mitään chanssiä. Mitkä oli tän fightin säännöt? Mennään sillä, ei mitään kreikkalais-roomalaista eikä selätysvapaapainia. Jalkoihin saa mennä lukkoja, saa tehdä submission style, mut ei potkia eikä lyödä. Eli perus semmonen, mitä vapaaottelussa käytetään, millas painia. Yritetään saada toinen luovutettua. Joo, meidän pitää katsoa hyvät strategiat tälle, että mitä eri tilanteita on ja mitä kannattaa hakea niin kuin eri tilanteissa. Joo. Hauskin tässä on, että kumpikaan meistä ei ole mitään ammattilaisia painijoita. Mut hei, ootko valmis? Ei mitään, mä oon valmis. Mä oon niin valmis kuin voi olla. Mä tuun voittaa. Hunde. Hunde, are you ready? Kysymys on, are you ready? Tänään me ei nyrkeillä. Mitä me tehdään tänään? Tänään me painetaan. Joo, Ali, kuuntele. Sä oot niin onnekas, että me ei oteta thai-nyrkeilymatsiin. Mä laitan sulle käsilukkoon, jalkalukkoon, hapetan, kaikki sama aikaan, tiiätsä? Paha, paha. Ja Ali, sä tiedät, mä rakastan sua, mut silloin kun me ollaan siellä matos, niin siinä vaiheessa mä teen mun hommat ja sä teet sun hommat. Elikkä muistakaa. Paper review paljon? 2 euroa. Liikuntamylly maksaa, tiiätsä? Nyt täällä coachi puhuu. Hyvä stand-up game, jatkuvaa hapetusta ja sit jos tulee hyvä lukkopaikka, niin sit ottaa lukon. Se on aika hyvä strategia meidän tiimille. Mitä mieltä sä oot? Team Khan? Mä voitan. Mua ei kiinnosta SM-taso. Mikä taso mua ei kiinnostaa? Sun pitää olla Khan-taso. No, mitkä fiilikset? Ootko valmis tähän? Kyllä. Entinen SM-tason painija. Joo. No, mikä sun strategia näin lyhykäisyydessä? Kaula on kiinni ja nukutetaan poika. Tervetuloa, te katsotte tänään KFC, Kontula Fighting Club. Meillä on tänään tuomarina Sale Khan ja Mikael Andersson. Toivokaa sit kunnolla, okei? Okay? Rehellisesti. Onks meitä maksettu? Onks teille maksettu? Ei paljon. Okei. Okay. Tän matsin on sponsoroinut Khan Vision. Kattokaa. Unohtakaa television. Koollaan tänään ensimmäisen taistelijan. Hundera Asefa. The Negus! Give it up! Ja toinen. Corner. On mun rakas serkku. Niloy Khan. The King is Khan! Give it up for him!
Viisi erää! Ei saa lyödä, potkii, tunkee sormiin, silmiin, nenään. You know how it is? Ootteks te valmiit? Ootteks te valmiit? Matsi alkaa nyt! Alkaa nyt!
paikkaan. Ensimmäinen rundi, Super dominoi. Liikku! Kaksi sekuntia, tulee! Hyvä! Hyvä Akseli! 15 sekuntia jäljellä! 10 sekuntia! Tulkaa tänne, nouska, nouska! Matsi jatkuu viiteen erään, championship erässä. Tuli vasta lopputulos, winning by submission! Hundera, Asefa, the Ninjas, Gyda Boys! Hundera,
Kerro vähän, miltä tuntuu olla Kontulan paras taistelija. Tää oli kyllä tosi paha. Mä en viittinyt sanoa sitä ennen mattia, mutta mä oon ollut vatsataudissa viimeiset 3 päivää. Kuumetta. Mä en halunnut sanoa sitä ennen mattia sen takia, kun se olisi koettu tekosyyksi, että mä olisin hävinnyt. Mut nyt, kun mä oon voittanut, niin mä voin sanoa Zubeirille. Kenet haluat haastaa seuraavaan fightiin? Mä luulen, että mä aion lopettaa urani huipulla. Undefeated, 1-0, undisputed, all the way champion, Hundera, the Negus Assefa. Get at me, get at me. Sä oot kyllä ansainnut sen, ja onneksi olkoon tästä voitosta. Hei! Miks sä häpäisit meidän perheen kaikki edessä? Kerro vähän, millainen fiilis oli tässä vikas roundissa? Sulla oli tosi monta vaikea paikkaa, mutta sä et luovuttanut. Mikä tässä vikas roundissa oli? Se oli vaan silleen, että olis tullut treenaa enemmän kardioon. Mut siis, mä sanon vaan yksi kysyä, että mä lopetan tää. Hundera, mä tulin haastaa sua sun lajin, sun vuoro haastaa mua mun lajin. Thai-nyrkkeilykö? Onkohan seuraavan kerran, onkohan meillä thai-nyrkkeily, Matti? Who knows? Hundera, Ali. Ensi kerralla thai-nyrkkeily, Matti, mä ostan sulle hanskat, sammassuoja. Sit me katsotaan Until next time, this is Kontula KFC, Kontula Fighting Club. You know what it is. Tune in.